vittumaisen näköinen. Se on se rengaspölkkö pitänyt. Joo. Sehän se pitäisi olla. Pitäisi olla se mestari itse kyllä, kun se osaisi kertoa, mistä pitäisi aloittaa. Teidän puolen toi helvetin haastava pölkkö. Oh. Niinhän se on tarkoituskin. Ei vissi kannata kauhean lähelle mennä. No, sillä mäkin tässä puun takana juttelin, että todennäköisesti tämmönen mänty pysäyttää. Pysäyttää tuosta lentävät kalikot. Ei jää puuhun kiinni. No on aparaatti perre. Tietysti toi vähän haastava toi sun kalikka tossa. Niin pitää ollakin. Ranteen kokonaan. Kuulis mä oikein? Kyllä, pojat oppinut uuden sanan. Asiallista puhe. Ikä 8V. Tommosia ne on. Uuden sana. Niin, mistä me tiedetään mitä se meidänkin poika kylillä, kun se menee uutelle. Niin. En tiedä miten tää pitäisi. Kokeilisiko noin? Olikos jollain sitä klapikonetta käytössä tässä nyt? Sen enempää ja vähempää vittuilematta, mutta... Puuttuu se auton rengas siitä ympäri. Joo. Päästäpä ovet auki, niin mä haen tosta. Seuraava yrittäjä. Joo, kokeilla. Niin. Miten sä haluat laittaa? Katuppe. Kyllä siitä kun saleet lentää. Mikä mökki näyttää tätä virkeä tekomme? Siinä on se Assa-merkki, se on tuolla. Tuolla talemmana. Niin, tossa hotariauto vastapäätä, missä on noin valot. Tulee nää
Toi farmari sitä tässä neljä. Tuomista noi valot tossa toi kolme. Kes mut ei irro. Niin. Kyllä Eesesti on nyt löytänyt oikein haasteellisen. On kyllä melko oksi. On toi pöllikin kelvoton. Toki on taitolaji saada. Tuuko pitelemään sitä? Hei hop! Hei hop! Oho. Varo tikkuja, ettei saa sormi. Vähän näistä polttopuita tulee. On niin kauhean pieniä. Se siis perustuu siihen, että se kääntyy tuon perään. Tämmöisellä paljon kyllä vähän huonosti tulee se. Joo. Se niinku Se efekti. perustuu siihen, kun se törmää puuhun, niin se voimalla taittaa On vielä pehmeä toi alusta, se antaa se pölkky kipeäksi. Se taittaa halki sen. Se jonkun kiveen päälle se. Sehän tossa on. Mutta Nyt varmaan voi vähän väistää. Joo, vasemmalla on vaara. Tavallinen kirves, ei kato se jää kiinni. Niin. Käännä toisinpäin, kato, kun se tässä niinku vasemmalta puolelta lähtee se lastu irti. Niin silloin se toimii paremmin. Nyt alkaa olla jo semmoista pörkkelee. Suo, kuokka ja luumu. Tää meni nyt henkilökohtaiseksi. Suo, vipukirves ja luumu. Kyllähän se nyt tajuaa siitä. Sitkas on puu. No, mutta kyllä se luovuttaa kuule. Se on varmaan jotain jakarandaa. Lehtikuusta. Jaa. Se on tiukkaa puuta kyllä. Menikö kauan etsiä se tuo pölli? Ei. Koko 3 kuukautta, mitä on topikki ollut pystyssä. Joo. Kyllä minä semmosen tuun löydän, mikä ei antaa. Sirkkeli olisi aika hyvä tästä moottorista. Joo. Rajamäellä asui aikana yksi kaveri ja sillä oli tommonen oksanen pölli ja innostus kirveelle. Muista se vasemmalta puolta tässä lähtee se lasku. Se on hankala tuolla. Hakkas sitä aikaisin, niin, se hakkas lekalla se kirveen sinne kuuluun ja sen jälkeen se saa se moottori saada irti. Joo, iski keskelle oksaa, mitä sen. Jos se vaikka antaa. Ei, se kun moottorissa on niin. Nyt rupes olla jo vähän voimaa tossa. Joo. Henkilökohtaisesti. Se on ihan punainen pölli, kun tosta irteää omaa. Se on ihan uusi kirja. Kyllä me tästä polttopuita ja hammastikkuja voidaan saa. Niin. Matti tulee näyttää Matti mallia. seuraavana. Ei kestä olkapäille yhtä. Ei kestä. Täytyy tutustua siihen tähän aparaan. Aika vaikea. Vaikkuinen näköinen. Kokeile nyt kerran. Se on vaan hankala se löytämisvaiheessa. Mikä löysä? Ei se nyt lyö tohon niin paljon kuin jaksaa. Onpa tylsä. Onko sitä erottaa? Onko liikkua? No siinä. Nyt on lyöty polttamaan. Joku tämmönen männynkäkkärä, mikä tossakin on, niin sillähän, semmonenhan menisi tolla ihan hyvin. Aika mielenkiintoista. Aha, nyt tulee ruumi. Välimahti kohti. Sitten ne helmet antoi mulle paljon. Tätä ei pysy enää pystyssä. Ei se pysyy oikein siellä. Mihinkähän sitä tämmäisi?
Mä voin katsoa lahjassa. No niin, nyt antaa. Ei. Kyllä se jo pesään mahtuu. Älä. Tuo rahaa Suomeen. Ja ne tuo sitä heti sitten paljon. Minä eilen yleensä tuolla Mustalla Selänpää-paakkineella meitä tuosta. Jos just Nää puhuu loput enemmän ruuvaavaa asioita irti. työkaveri jutteli sen kaveri, niin se on Kyllä tää menee ihan tikulle. Koskiassa tekee tämmösiä kirkkonumilla jossain. Semmonen pulppettilukset Venäjän omistaa. Ja ne rouvat yleensä vastentaa siellä mökillä. Ne on vesilaistelut semmoista ilmasta. Kaikki systeemi. Ne palkkaa istuu kotiin, ne tekee ruokaa. Siellä on lista, kelloajat, mitä he syö. Ja ihan sama mitä maksaa. Että he haluaa nyt syödä tämmöstä kaviaaria ja tommosta päivää. Aika lepposa on mökkiä. No ne on sitä nyt sinne repinyt 3 tuntia. Ne on jo tohon asti päässyt, ja tosta nimittäin lähti. Mahtuu se pesään jo. Minkälaisia? Vittu kierrot savolaiset kanssa kasvaa puutasan noin kierron. Tälleen katsoo. Ei oo vetoa enää. Meneekö vaihkeesta? Oi. Niin. Vois kyllä olla Joo, ei tämmösiä puita kyllä kasva normaalissa luonnossa. unohtunut pojat ottaa sokka sitten. Potkurisen mutteri sokka unohtui ja sinnehän jätti sen keskelle järven. Kattoo nyt kun ensi keväänä on taas kattorehdessä kunnissa on se uusi potkuri, mikä vielä on osu vähän alamitta, niin katsotaan onko siitä paljon jäljellä. Tuli tikkuja tästä. Tikkuja. Nyt meni jo henkilökohtaisesti tuohon. Ja näyttää sen. Vedättää siltä, että tikku meni aikaan pari askelta taaksepäin. Joo, kyllä. Niin, turva-alue nyt vasta 5 metriä. Niin. Ai miten niin ei juutu kiinni? Onhan se pahasti juu. Kuuliko Saari miten Klapi, klapi. Kato. Just pari päivää. Virpikö ei jättänyt lähteä? Virpi rentoutuu vähän. En mä kans lähtenyt. No niin Teppo, nyt vipukirveellä pilkkaa havahtu. Mä oon koittanut kattoo, että mitä vittua tuolla on. Mitä tuosta tekee nyt niin vallankumouksia? Sitä justiin selvittää. Ei oo vielä... Sitten se on iso lyöjä. Sitten se on tuhuinen. Sitten se kääntyy tolleen hassusti kun lyö. Ei juutu puuhun kiinni. Tää on vipuakin. Jää hyvin pölkkiä. Joo, sitka.